Ainoa tapa reagoida käskyyn oli kääntää nokka kohti Porin kaupunkia ja lähteä tarkistamaan tilannetta. Voitteko kuvailla, minkälaisia nuo pallot olivat? Pallot olivat yleismuodoltaan pyöreitä, ilman mitään tarkkoja äärirajoja, ja väriltään voisi kuvailla vaaleaa kellertäviksi. Kuinka lähelle te pääsitte niitä palloja? Etäisyyttä on täysin mahdotonta määrittää, koska palloilla ei ollut mitään tarkkoja äärirajoja eikä mitään kiintopisteitä ollut käytettävissä. Kun pallot sitten lähtivät liikkeelle, kuinka suureksi arvioitte niiden nopeuden? Nopeuden määrittäminen on täysin mahdotonta. Oma nopeuteni oli noin 700 kilometriä tunnissa ja pallot hävisivät moninkertaisella nopeudella kohti pohjoista. Oletteko löytänyt jälkeenpäin uudelle pallolle mitään normaalia selitystä? Mitään normaalia selitystä kyseiselle ilmiölle on kyllä vaikea kuvitella.